Auki joka päivä 6-24. Tulee nyt vähän Siva-mainosta tässä näin, mutta pakko sitä on mainostaa, kun se aukeaa niin aikaisin täällä Tampereella. Minä tässä palauttelen näitä pulloja, joita minä olen tässä kerännyt. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5 kapsillista ja vielä takareppukin on täynnä. Taidaanpa mennä tuonne puistoon puoleksi tunniksi odottelemaan. Ei tässä enää Tampereella paljon näitä tyhjiä pulloja voi paljoa olla. Ne, jotka on sitten jäänyt keräämättä, niin ne on kyllä sitten tuolla Tammerkoskesta. Ihmiset jostain syystä niitä myös sinne haluavat viljellä, vaikka he eivät ilmeisesti tiedä, että alumiinitölkki ja lasipullo, niin ne ei tuota kasva, lisäänny siellä Tammerkoskessa. Oi. Tuossa onkin taas yksi 10 sentin palautus. Puteli. Otanpa sen talteen. Katso näin. Aina. Sieltä täältä yksi yksittäinen pullo saattaa vielä löytyä. Jos no, ei nyt ei saa kaataa pyörää. Tuota, että puiston penkki, minne voitte istahtaa. Nää on mukavia hetkiä, nää aamun hetket täällä Tampereella. Poissa on kaikki hälinä ja vilkkejä, ihmisten meluamina ja mesoamina. Täällä saa olla aivan rauhassa. Omat ajatuksetkin saa semmoista omaa. Onko tuolla vielä, kun tuolla on jotain kasseja? Joskus ne on niin ystävällisiä, että ne kastittavatkin nämä palautusputelit. Ainakin minä saan tästä kyllä sitten kasseja riittävästi. Riittävästi. Taitaa olla tyhjiä on, mutta tää siitä kun on niin puhdas kassi, niin eihän tässä mitään, puoli tuntia tässä odotellaan ja kassitetaan noita palautuspulloja, että ne on sitten helposti kauppaa vietävinä. Siellä ensimmäiset aamun kulkijatkin jo ovat menevät tuohon työpaikoilleen tässä lauantai aamuna kuvaillen näitä Tampereen maisemia. No niin, homma voi sitten alkaa. Tää on kyllä valitettavaa, että kun aikaisin haluat palauttaa, niin sitten joudut pikkutempon kanssa. Että ihan sama, että vaikka tunnin olisi tuolla odottanut, niin olisi varmaan homma valmistunut samassa ajassa, kun 7 seuraava kauppa olisi avautunut. Siinä lähtee viimeinen pussillinen
viimeistä pussia viedään. Ei taida tulla ihan 30, 25 euroa siinä nyt pyörii. Hyvin lähelle 30 kuitenkin on mahdollisuus teoreettisesti päästä. Pikkutempo on ollut aina tämmönen hidas kone. Mä en ymmärrä, minkä takia kaupunkeihin ei voisi laittaa samanlaisia pullon palautushuoneita, niin kuin oli se Nastolan APC:llä. Siellä nyt ei uskoisi, että siellä nyt niin kauheasti sit pullon palautusta kuitenkaan tapahtuu. Minkä takia sinne on sitä pitänyt semmonen pullonpalautushuone tehdä, en tiedä, se jo on vähän semmonen mysteeriö, mutta se olisi kyllä yleistyvä niin kuin kaupunkeihin, että olisi tällaisia pullonpalautushuoneita, jotka ihan ympäri vuorokauden toimis, vaikka sitten jos siellä olisi jotain, ettei pysy paikat siittinä, niin voisi olla semmosia jäsenkortteja, että ainoastaan niin kuin ammattilaispalauttajille olisi sitten pääsy sinne, että sotkeja pitää paikat siistinä. Muutama Lidlin pullo tuossa tosiaan, ne jää sitten kyllä palautetaan muualle. 27,5 euroa saatiin tänään. Siinä on tommonen auton renkaissa tehty ankkapatsas. Se on tässä Ratinan Suvannon sillan vieressä. Heille kiitoksia, jotka jättivät tähän minulle tuohon muovipussiin yöllä. En kuvannut. Olisi silloinkin varmaan valoa ollut, mutta kuvaanpahan nyt. Onpahan tässä tarpeeksi valoakin. Tässä löytyy muuten kaskakuitiin. Katso vaan, mitä kaikkea täällä on näköjään ostettu. Koffin kolmostölkkiä. Santti on ollut, muovipussi. Kato, se on ostettu jostain eri kaupasta. Nimittäin tässä oli ruisleipä. Ruisleipä oli. Ja se oli, oliko se heinäkuun 4. päivän päiväyksellä se leipä. Niin tästä paikasta minä nyt haluaisin heitä kiittää siitä, että sillä se ravitsi kyllä kovasti tuossa. Minä sen söin sitten kolmen neljä aikoihin minä sen söin sitten tuolla torilla ja nautiskelin viimeisen tuoremehun purkkini. Niin tämän ankkapatsaan vieressä tämä on helposti tunnistettavissa. Eli kuka nyt tässä on ollut sitten tänä päivänä, niin jätti tähän ruisleivän, niin oikein paljon kiitosta heille, minä sen söin, ei mennyt hukkaa. Hyvä ruisleipä ja ihan tuore, avaamaton paketti oli siellä.